Hänen kaverinaan siellä häärää Lars-Erik Lund, numero 36, isokokoinen puolustaja. Sillä on pikkusen nyt liikkeessä puutetta kyllä Norjan tällä puolustajaparilla. Sitten Polak lataus lähtee, menee ohi maalin ja siitä tulee ensimmäinen häkki myöskin. Eli päädystä napauttaa kiekon tsekki häkkiin. Siellä kiekkoa kaivellaan ja pelataan viivalle. Marek itse sieltä sitä kaivamassa ja pelaa kiekon viivalle. Siellä on vapaana Roman Polak. Hänen laukauksessa menee ohi maalin ja täysin vapaana Jan Marek. 1-0 Tsekille. Sillä on Vasicek ja sitten Cajanek ovat kentällä myöskin. Kotalik ja sitten siihen Jaagerille. Jaager jää vetopaikalle, mutta erittäin hyvin Norja peittää ja sitten saman tien kiekkoon häkissä. Se peittäminen ei auta, koska maalin eteen pystytään ylivoimalla pelaamaan. Tsekki menee 2-0 johtoon siinä tarpeeksi kauan. Kiekkoa pelataan ja sitten lopulta Cajanekille ja Cajanek pistää kiekon häkkiin ohi Paul Grotnesin. 2-0 Tsekille. Maalintekijänä Peter Cajanek. Ondrej Nemec. Sieltä löytyy sitten Vasicek ja laukaus on komea ja yllättää Paul Grotnesin. Kyllä menee helposti. 3-0. Aivan identtinen peli, kun Suomi-peli oli vähän samanlainen. Eli aivan yhtä maalia ja sieltä lähtee laukaus. 3-0 Tsekille. Pieniä lupauksia antavaa niin kuin tässäkin tullaan. Sitten pääsee Jakobsen lataamaan ja laukaus lähtee ja kiekko menee häkkiin. Näin Norja tulee sillä asenteella ja sillä asenteella saadaan sitten avausmaali aikaan. Eli Norja kaventaa Holtekin ohjauksella. Norja kaventaa lukemiksi 1-3. Se on tässä näin. Zuckerlösen kaivaa kiekon sieltä maalin takaa ja sitten se ajautuu Rahonenkin maasta suoraan Jakobsenille ja vielä kerran ja peli 1-3. Puolustaja Lönn kaatuu vaaralliseen paikkaan, niinpä Linkka pääsee tulemaan. Kaunismäki vie taklauksen loppuun maalin eteen. Hyvä syöttö, siinä on Ales Kotalik ja uudelleen sama tilanne. Sitten pääsee puolustaja Blatak laukomaan ja tekee pelin 4-1. Siinä katoaa Norjan puolustuksen vartiointipeli ja Miroslava Blatak pääsee iskemään laatan häkkiin. Ja tästä näin Rostislav Oles syöttää ja Blatak. Ja 4-1 Tsekille. Parikymmentä sekuntia on vielä mahdollisuuksia tehdä ja sitten taas jälleen huolimaton pelaaminen, jonka kuitenkin Zuckerlösen varmistaa. Sieltä lähtee välittömästi laukaus. Tryck. Zuckerlösen edelleenkin pelataan siihen Zuckerlösenille ja hän iskee komean maalin. Näin Norja pääsee jopa aloittamaan ottelun kolmannen erän ylivoimalla, koska siellä on vielä edellistäkin rangaistusta 59 sekuntia jäljellä. Lataa komeasti sinne Martin Brusekin ohi ja peli on 4-2. Vielä kerran sama tilanne, sieltä terävä laukaus aivan yläkulmaan. 8.50 on ottelun kolmatta erää jäljellä, kun Tsekki tulee hyökkäykseen ja tekee maalin. Näin kiekko livahtaa André Lysenstönin ohi ja siinä taitaa olla tämän ottelun ratkaisu. 51-14 on peliaikaa käytetty ja Jakub Glebis pienestä kulmasta lirauttaa kiekon ohi André Lysenstönin ja Tsekki johtaa ottelua 5-2.